No, nyt on vappupäivä ja kello on 4:30. Koiranpennut on kasvanut ihan hirveästi. Isoin painaa nyt 480 grammaa ja pieninkin on jo 400 grammaa. Joo. Siellä ne nukkuu niinku. Äiti on ruokkinut ne niin hienosti. Nella on hyvä äiti. Onnella hyvä äiti. Katsotaanko me vähän minkä näköinen sä olet. Nella. Odotatko siinä? Nousepa vähän seisomaan. Seiso. Nella. Seiso. Ai kun sä haluat vaan istua. Hyvä tyttö.